Keittiössä tuulee, polkkarissa sataa. Eilen myyty TV ja sit rataa aina. Vaimon täti Taina, se on viikon visitillä. Siellä valkoviinillä ja viinereillä. Eikä meillä oo sydäntä sanoo, me sanotaan vaan että jee, kaikki okei. Taina hei, kaikki okei. Naapurin Pertti, tosi ekstrovertti jätkä. Sela Markan Jeesus, ihan pahimmasta päästä. Ja se dikkaa meistä aina kun se kippaa viinaa. Ja sit se tunkee kylään ja puhuu Kiinaa koko yön. Eikä meillä oo sydäntä sanoo, me sanotaan vaan että jee, kaikki okei. Pertti hei, kaikki okei. Keittiössä tuulee, olkkarissa sataa. Eilen myyty TV ja sit rataa aina. Poika palo varkaudesta 10 kioskilla. Se on lakritsilla raudan luja, ote meidän pateen eikä meillä oo sydäntä sanoo, me sanotaan vaan että jee.